Antti Vanhanen, keskustan ryhmä. Arvoisa rouva puhemies, me kävimme Suomessa huhtikuussa eduskuntavaalit, jotka tuottivat suuria muutoksia eduskunnan kokoonpanoon. Näiden vaalien jälkeen vaaleissa 3 eniten ääniä saanutta puoluetta on neuvotellut keskenään hallituksen, päättäneet sille ohjelman, miettineet toteutustapoja, muuttavat johtamisjärjestelmiä. Ja ehkä mikä tärkeintä tässä alussa, ne ovat tämän alkutilannearvion tehneet äärirealistisella tavalla, noudattaneet sitä arviota, joka taloudesta viranomaisilla on, ja mitoittaneet toimenpiteensä tämän mukaisesti. Se, mitä nyt tarvitaan, on vahvaa tahtotilaa. Eduskunta perustuslain 3. pykälän mukaan paitsi päättää lainsäädännöstä, siellä sanotaan myös, eduskunta päättää valtion taloudesta. Meillä pitää olla päätöksentekokykyä tukea hallitusta, viedä ne uudistukset ja säästöt lävitse, jotka tällä 4-vuotiskaudella edessä ovat. Kyse on siitä, että Suomi palautetaan kasvu-uralle, saamme kovaa maata taloutemme alle, niin että elinkeinoelämä pystyy tuottamaan uusia työpaikkoja, joiden kautta myös ne tulot syntyvät, joilla palvelut rahoitetaan. Täällä tämän talon ulkopuolella alamäki jatkuu edelleen. Vienti on alamaissa, kansantuote ei kasva tai supistuu, työttömyys kasvaa. Jos me tällä tiellä jatkamme, jos me jätämme säästämättä jättämisen käyttämättä, kuten pääministeri äsken totesi, niin lähivuosina tilanne vaikeutuu entisestään. Nyt on samaan aikaan sopeutettava julkista taloutta, tehtävä toimia, jotka palauttavat vientikilpailukyvyn, ja uudistettava tätä yhteiskuntaa. Tässä mielessä keskustan eduskuntaryhmä tervehtii erityisesti niitä yli 20 kärkihanketta, jotka eri tahoilta uudistavat tätä yhteiskuntaa. Ja uskon, että tähän työhön mielellään kaikki eduskuntaryhmät lähtevät mukaan. Tärkeintä on jättää myös päätöksentekokyvystä sekä hallituksen tasolla että eduskunnan osalta kuva siitä, että meillä on olemassa päätöksentekokyky. Ajelehtimisen pitää loppua. Täytyy osoittaa se, että maassa on johtajuutta ja että on olemassa korkeimmilla valtiollisilla instansseilla käsitys siitä, millä tavalla Suomi selviää. Siihen on nyt ohjelma laadittu. Se on kokonaisuus, johon itse vahvasti uskon. Tiedän sen, että nämä leikkaukset, miljardeihin yltävät leikkaukset, ne tulevat puhuttamaan paljon kansalaisyhteiskuntaa, eduskuntaa, mediaa. Niissä on valtavasti päätöksiä, joita on vaikea viedä lävitse. Ei meitä ketään ole sinällään valittu tänne eduskuntaan vain leikkaamaan, vaan me haluamme viedä asioita eteenpäin. Mutta tällä kertaa asioiden edistäminen vaatii sitä, että myös julkista taloutta sopeutetaan. Nämä leikkaukset on tehty ja ne pitää tehdä mahdollisimman tasapuolisella oikeudenmukaisella tavalla. Mutta se pulma on luonnollisesti siinä, että leikkaukset kohdistuvat aina sellaisiin ihmisiin tai toimenpiteisiin, töihin tai virastoihin, jotka saavat tulonsa valtion tai kuntien budjeteista. Siksi ne eivät voi koskaan olla kaikkia kansalaisia tarkastellen täysin yhdenvertaisia tai samanlaisia, vaan ne kohdistuvat niihin ihmisiin ja tahoihin, jotka saavat tulonsa valtion budjetista. Ja tässä suhteessa myös tämän oikeudenmukaisuuden kannalta se yhteiskuntasopimus, jota hallitus ajaa, se on tärkeää pitää mielessä tässä. Sillä yhteiskuntasopimuksella on kaksikin eri tarkoitusta. Toisaalta hakea malli, jolla me kansakuntana yhdessä osallistumme näihin talkoisiin. Toisaalta löytää keinot, joilla tämä toinen tärkeä tavoite, kilpailukyky, palautetaan, erityisesti suhteessa Ruotsiin ja Saksaan. Monet esittävät perustellusti kysymyksen, että miksei tätä oikeudenmukaisuutta haeta verotuksen kautta. Ja se on aihe, johon ei ole helppo vastata. Sitä kysytään, mutta meillä kokonaisveroaste se on eräs maailman korkeimmista.
Tämän kokonaisveroasteen nostaminen ei palvele meidän talouden edistystä, se ei palvele meidän kilpailukykyä, se ei palvele myöskään meidän kotimaista kulutusta. Verotuksessa sellaiset verot ja maksut, jotka kohdistuvat suoraan yritysten kustannuksiin, ne heikentäisivät suoraan kilpailukykyä. Sellaiset verot, jotka pääoman kautta vaikuttavat yritysten investointikykyyn, ne heikentävät meidän talouden kehitysmahdollisuuksia. Jäljelle jäävät sitten ansiotuloverot ja välilliset verot, joilla on hyvin syvä vaikutus kotimarkkinoihin, ja valitettavasti myös niillä on taipumus kiertyä meidän vientimme kustannuksiksi. Siksi minusta hallituksen linja siitä, että pidetään tämä viennin edistäminen, viennin parantamisen edellytykset kirkkaana mielessä, sen pitää näkyä kaikessa hallituksen toiminnassa. Että olemme johdonmukaisia, emme tee toisella kädellä toista, mitä toisella tavoittelemme. Ylipäätään tämä koko yhdistelmä siitä, että taloutta sopeutetaan leikkauksilla, parannetaan viennin kilpailukykyä yhteiskuntasopimuksella ja uudistetaan yhteiskuntaa kärkihankkeilla, se on toimiva kokonaisuus. Ja tätä kokonaisuutta erityisesti meidän pitää arvioida. Siellä on paljon yksittäisiä päätöksiä, joista me itse kukin olemme ehkä eri mieltä, mutta nyt pitää luottaa siihen johtajuuteen, että tietyn kokonaisohjelman toteuttamisella me saavutamme tuloksen. Yhteiskuntasopimuksen osalla siinä on vaikea haaste edessä. Äärimmäisen vaikea tilanne. Monet olemme sitä mieltä, että Suomessa olisi jo tehty devalvaatio, mikäli olisimme omassa valuutassa. Mutta me emme ole omassa valuutassa, me elämme yhteisvaluutassa. Me elämme globaalissa taloudessa, jossa kilpailu on haastanut meidät viimeisen 20 vuoden aikana aivan ennennäkemättömällä tavalla. Meillä ei ole kaikkia niitä keinoja käytettävissä, mihin aikanaan totuttiin. Siksi tarvitsee itse tehdä toimenpiteitä, joilla kilpailukyky palautetaan. Ja keskustan eduskuntaryhmä omalta osaltaan vetoamassa voimakkaasti siihen, että työmarkkinoilla osallistuttaisiin, haettaisiin yhdessä ratkaisuja, joilla tehtäisiin kustannuskilpailukyvyssä loikka eteenpäin ja saataisiin vienti vetämään, sen kautta tuloja tälle koko kansantaloudelle. Ja se omalta osaltaan olisi helpottamassa myös niitä leikkauspaineita, jotka kohdistuvat ihmisiin, jotka ovat eniten riippuvaisia valtion menoista. Jos onnistumme yhteiskuntasopimuksen laatimaan, meidän ei tarvitse tehdä niin paljon säästöjä kuin on ajateltu. On turha ajatella, että se 1,5 miljardin euron säästöt olisivat jonkinlainen kiristystoimenpide. Siitä ei ole kyse. Hallitusneuvotteluissa on leikkausten viimeisille sijoille laitettu sellaiset leikkaukset, joita kukaan meistä ei haluaisi täällä tehdä. Ja meidän yhteinen tavoite on se, että niitä ei tarvitsisi myöskään tehdä. Arvoisa puhemies, hallitusohjelman tärkeä osa on myös sääntelyn ja normien purkaminen. Meidän pitää antaa vapautta ja tilaa aktiivisille ihmisille ja tahoille toteuttaa itseään. Mä pidin tässä taannoin pari vuotta sitten juhlapuheen, jo mietin kysymystä, että mikä on ollut suomalaisen talouspolitiikan historiassa tärkein yksittäinen päätös, joka on eniten vienyt talouttamme eteenpäin. Ja päädyin vuoteen 1879 elinkeinovapauden säätämiseen. Se vapautti tuhansien aktiivisten ihmisten voimavarat viedä ideoita eteenpäin, toteuttaa itseään. Ja samaa elinkeinovapauden ideaa me tarvitsemme tähän päivään sovellettuna. Ja se tapahtuu normien ja sääntelyn vähentämisenä, yksinkertaistamisena, purkamisena. Ja myös tälle työlle keskustan eduskuntaryhmä antaa vahvan tukensa. Tämä hallitus on selvästi ajatellut niin, että talouskasvua saadaan aikaan yrittäjyyden ja yritysten kautta. BKT kasvaa, kun yritysten volyymia saadaan kasvatettua. Ja siinä, kun me emme pysty täältä rahaa jakamaan, meidän pitää antaa tilaa, toimintatilaa, rohkaista aktiivisia ihmisiä toimimaan. Arvoisa puhemies, meidän pitää oppia elämään tulojemme mukaan ja samaan aikaan luomaan edellytyksiä luoda uusia tuloja. Hallitus aloittaa työnsä myös turvallisuuspolitiikan kannalta arassa herkässä tilanteessa. Toivon, että hallitus säilyttää toimintakykynsä sekä ulkoisen turvallisuuden että kansainvälisen talouden osalla tehdä päätöksiä ajassa. Kiitos. Näin puhui entinen pääministeri, kokenut parlamentaarikko
Matti Vanhanen ilman papereita varsin lennokkaasti ja sytytti selvästi tuota oppositioitakin vastahuutoihin. Ja nyt vuorossa on